Moro moro! Tervetuloa seuraamaan uutta videota tuota Adventure Quest Worldsista, ja tämä on 91. video. Ja niin, en muistanut tätä, siis vaan katsoin netistä. Tämä on toinen yritys, kun minä tätä videota teen nytten, eli kuvasin tätä jo kerran noin puoli tuntia äsken, ja se meni ihan pilalle, koska siinä tuli joku bugi kesken videon kuvausten, ja vähän se harmittaa kyllä, että alusta joudun aloittaa, mutta ei voi mitään. Siinä tuli joku sinä ärsyttävä bugi ja se pilasi oikeastaan koko video ja mun meni hermot. Elikkä tuota noin, sitten mennäänkin itse asiaan. Eli videon aiheena on Chrono Assassin Classic oikeastaan, ja lähinnä se, että miten sitä farmataan. Niin. Ja miten sen hankitaan ylipäätään, tai miten se voi hankkia. Eli se voi hankkia kahdella eri tavalla, joko farmaamalla tai sitten ostamalla sen täältä kaupasta. Chrono Assassin Classic on siis tässä. Näin. Eli voi ostaa kahdella tuonana AC:lla tai sitten se voi farmata, ja minä näytän sen paikan kohta. Mutta sitä ennen näytänkin vielä tämän... paikan, miten saa hommattua tuon Death Knight Lordin. Se on kyllä... ei mitään. Se on kyllä tuota noin tullut aikoja sitten jo tähän peliin, mutta eipä sillä mitään merkitystä ole oikeastaan. Mutta näytän tämän paikan kuitenkin nyt. Onko se pari kuukautta sitten tullut jo tai jotain sinne päin. Eli sen voi tosiaankin farmata sitten täältä. Näin. Mä oon tehnyt sen daily questin. 30 päivää siihen menee, kun hommaa kaikki. Vähintään 30 päivää. Noin. Ja sitten se paikka, missä niitä voi tappaa noita hirviöitä, niin on vaikka täällä. En muista, onko tämä memberi paikka, tämä Bloodroot 4, mutta täällä joku toinen paikka oli vielä olemassa sitten, että en vaan muista sen paikan nimeä enää. Olisiko ollut joku, en arvaile nyt yhtään. Eli mulla on kahdeksan on hankkinut nytten Shadowskulle ja niin. Ja sitten mennään takaisin tähän Chrono Assassiniin, eli tosiaankin sen tehtävän saa täältä Takuonista. Voisi mennä tänne ihan tavallisen Takuoniin tällä kertaa, kun tila näyttää olevan. Täältä sen tosiaankin saa. Tämä on minun käsittääkseni, jos nyt väärin muista, niin memberi paikka. Tai ainakin tämän klassi voi hankkia vain memberinä. Eli tässä on mitä tarvitaan. Tuossa on ne paikat, Svelgrim Fan, yksi tarvitaan 6 Sense of Time ja sitten 12 Wraith Wispsia. Ja se tuo Svelgrim Fan on täällä paikassa, siis täällä Takuon paikassa. Minä en kyllä pääse sen luokse vielä, koska minä en ole tehnyt tehtäviä, eli minun pitää käyttää go-to-vaihtoehtoa sitten. Että joko jätän tehtävä tekemättä, ja toivon, että joskus pääsen tappamaan sitä bossia, menen käyttämällä go-to, tai sitten teen tehtävät ja menen tappamaan sitä. Mutta todennäköisesti käytän go-toa, koska niitä tarvitaan vaan 12, ja se ei ole kauhean paljon noita juttuja. Siinä on Sense of Timea tullut, 29, mutta nyt mun pitää tehdä tilaa reppuuni. Tosi, mulla ei mitään mitä laittaa sen oikeastaan. No Blade Masteri voi tästä heittää nyt. Classit yleensä laitan ensimmäisenä, koska niitä mä tuun tarvitsemaan vähiten. Ja Legion Paladin nyt saa jäädä ton. Mä uskon, että mulla on nyt ihan tarpeeksi tilaa tällä repussa. Tosiaankin tää Chrono Assassin Class tuli joku viikko sitten, 6 päivää sitten about. Ja se on se skill breakdown, niin kannattaa lukea ensiksi ennen kuin hommaa tätä klassia, jos ei niinku ookka semmonen mistä tykkää. Ja siinä käytettiin koutua, näettekö. Anyways. Se on kompo klassi minun käsittääkseni, eli yhdistellään skillejä sun muuta sellaista, että en enempää sitä tiedä, en ole katsellut niin tarkkaan. Tai ei perehtynyt niin tarkkaan siihen klassiin vielä.
Jotain piti sanoa, mutta unohdin. Okei, okay, sitten siitä. Palataan siihen sitten, jos muistan sen asian. Eli tosiaan, otetaan tää questi nyt tästä. Ja käytetään vaikka koutu. Tai totta kai mä käytän koutu, koska... mä en mene tuon rediin, mun viimeksi jumittu. Nyt ei jumittu. Katsotaan tässä, että kuinka helposti näitä saa näitä droppeja sitten täältä bossilta. Saako yhdestä vai... Saako yhdestä niinku tapposta yhden vai... Ei. Todennäköisesti ei saa. Mä en oo ihan varma, mutta... Eikä tää ensimmäinen kerta mitään todista. Joo, näin mä ei saa ensimmäistä. Niin joo, toi jo... Aivan joo, siis toihan oli semmonen esine, minkä sä laitettu reppuun, eli sitä vois takata niinku ja sitten lokata vaikka ulos. Vois nyt tää vielä tappaa tässä ja sitten mennä seuraavaan paikkaan. Ja palata tänne vielä sitten videon lopussa. Niin mun piti näyttää, mistä tänne sit saa ostettua niinku tän klassin. Jos ei niinku voi farmata tätä. Eli sen saa siis... Eikö hetko, niin mä näytin sen jo. Eikö mun piti näyttää tää... Mun piti näyttää ei tää klassia, mun piti näyttää toi... Dead Night Lord. Joo, se on tosiaankin täällä. Ja en mä pysty avaan kauppaan nyt, kun mä tapaan tätä. Damn. Hidasta tappaa. Mahtaaks nää tehdä yhtään mitään täällä nää tyypit? Klassian Warlord. Luulisin, että tulevan kuollu jo. Toisaalta tässä kyllä oli ihan tehokas toi... Toi Legion klassi, mikä mun nyt on. Tuo, mikä se nimi nyt olikaan, en muista sitäkään. Arcane Darkcaster tarkoitin. Ei tullu yhtään droppia, kiva homma. Tosiaankin täältä sen saa sitten nostettua tän Dead Night Lordin, jos tota ei farmaa sitä. Kannattaa farmata se. Suosittelen, säästyy rahat. Okei. Sitten tänne paikkaan. Portal Warin, mistä saa näitä esineitä. Näitä muita, eli täältä saa tota Sands of Timea. Jos saa huom. Katsokaas, kun siinä on se, että... Siinä on se, että siinä on mahdollisuus saada se. Eli se on stakkaavaisin, että kuten näitte varmaan mun repussa, niin oli näitä esineitä. Onkohan tää tarpeeksi hyvä tähän farmaamiseen? On, koska mä en halua tappaa noita. Mun menee hermot noitten kanssa. No on niin hemmetistä HP:tä noilla Time Rideilla. Hetkone. Eikö se mukaan pitänyt tappaa Time Rideja sitten? No tässä on Time Right, ja minkä hemmetin takia mun pitäis täällä tappaa niitä sitten? Okei. Selvä. Okei. Mä käyn tuolla portalmaisessa kuitenkin, koska mä haluan nähdä, että onko se millään tavalla joku parempi tappaa näitä sitten. No ei kiinnosta nyt. Jos mä sit täällä voin tappaa. Niitä. Jaa. Ehkä kuitenkin kannattaa täällä tappaa niitä, kun näyttää olevan helpompi. No niitä saa näin helposti. Tapettua meinaa. Mikä tämä on? Respawnatkaa uudestaan nyt vaan. Jotkut varmaan tappaa näitä tuolla jo. Hidasta on, mutta... Näitten hommaaminen onkin sit varmaan se helpompi osuus. Näitä näyttää tulevan aika helposti. Kuinkas monta näitä tarvitaan, jos niinku 12 tarvitaan ja... Ja 12 kertaa pitää questi tehdä, niin... Siinä aika monta tarvitaan. En nyt osaa tästä äkkiseltään laskea päässäni.
Miettikö tää niin hidastaa mun klassini hyökkäämään? Noin. Respawnatkaa nopeammin. Noita tarvittiin siis, jos 12 kertaa pitää. No näitä ei nyt kauhean paljon tarvi tappaa, jos 12 vaan. Oli 12 kertaa 12. On se nyt aika paljon sillä. Mutta tällä menolla niin ei ne kyllä. Tuon klassin hommaaminen varmaan aika nopeeta on sillä niinku. Jos miettii, jos vaan tappaa se bossin nopeasti. En mä tiedä kuinka vaikea niitä Svelgrifangeja on saada, mutta näitten muiden esineiden hommaaminen aika helppoa on. Kokemusta nyt on jo ihan tarpeeksi. Respawnaa vaan vähän hitaasti. No joo, okei. Okay. Kun miettii, että kuinka helppo näitä on saada, niin ei se nyt haittaa se, vaikka ne onkin on hitaita. Kun tietäis vaan paljon toi nyt on 12 kertaa 12. Mitä se nyt oikeesti on? Täytyy miettiä, laske päässä, niin täytyy miettiä semmoista vaikka 10 kertaa 10 on 100. Eli jos on 12. On se nyt te. On se jotain 120 ainakin. 150 päälle, on se varmaan tällä lähellä 150, siihen suuntaan jotain. Se on joko 150 yli tai sitten jotain sellaista. Lähellä 150 kuitenkin se pyörii. Melko lähellä. En ole ihan varma kuinka paljon tarkalleen ottaen, mutta olette muuten varmaan huomannut, että en ole paljon videoita tehnyt. Mulla ei oikeasti ole mitään aihetta, mistä mä tekisin video. Tästä klassista. Mä en tiedä, tuunko mä tekemään itse tästä klassista mitään video. Koska tää on kompoklassi. Ja se on vähän hankala sillä lailla, niin opetella tästä klassia käyttämään tästä kompoklassia. Sen näkee sitten, jos mä niin tajuan, että miten te käytetään, mutta saatan mä tästä muutenkin tehdä, kyllä tehdä video, mutta tästä klassista sitten, mutta sen jää nähtäväksi, en lupaile mitään. Mutta ainakin tuosta Dead Knight Lordista tulen tekemään videon sitten, koska sitä varten se hommaankin, ja senkin takia, koska mä näitä klassia kerään. Joo, tällaista tää on the Adventure Quest Worlds. No, tällä kertaa ei oo bukannut tää peli, ei ainakaan vielä bugittanut. Eikä varmaan tuu kyllä bugittamaankaan, mutta tai voi tulla. Nyt kun mä sanoin ton, että se varmaan bugittaa nyt kohta, kun mä sanoin ton. Eli tosiaankin mulla on sellainen ongelma tässä, että mä en pystynyt liikkumaan tänne päin ollenkaan, että mun ukkeli, mä kävelin tänne suuntaan, niin se ukkeli jäi tähän, se katsoi tänne suuntaan, tänne päin. Ja yritti liikkua tänne suuntaan, mutta ei se päässyt liikkumaan. Että sellainen bugi se oli. Mä oon varmaan hommattu kohta nää kaikki esineet täältä. Perhana kun meni ohi, miten voi mennä, mikä on tuo tarkkuus? 95. Luulisin, että silti osuva. Hämmetti, kun menee ohi. Die. Manaa ei vielä loppunut. No en mä paljon käytä skillejä, mitkä kuluttaa manaa edes. Tai ei nyt paljon muuta kuin kuluta vai? 22. 10.
7, 28, ei nyt paljon kuluta mitään. Nyt ei tullut droppi, no niin nyt tuli pitkästä aikaa taas. One hit kill. Tää on sitten tosi voimakas klassi, voin sanoa. Tykkään käyttää stapelevia bonia tällä. Voisi alkaa käyttää tuota toistakin skilliä, niin saa vähän nopeennettua tätä. Kohta onkin kyllä valmis näitten suhteen. Tää on 150, luulin, että se riittää. En ole tietenkään varma, mutta luulisin, että riittää. Hidasta. Tulisiko nyt sellainen 10 droppi sieltä? Ei taida tulla. Ihme peli. Onko näissä mitään stock-määrää, että kuinka paljon näitä voi olla kerralla? Onneksi ei muuten ole. Tai siis on ehkä, mutta... Kuolkaa kaikki. Jos se maininnut, niin toi tosiaankin toi daily questi, toi tää, mitä mä nyt teen. Sitä voi tehdä, saa hommattu se klassi niin nopeasti kuin vaan voi, sanotaan näin. Okei, tulikohan limitti täyteen, kun en mä saa droppeja? Todennäköisesti ei, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Lukiaks tossa mitään määrää muuta? Ei siinä vaan tossa. Ei se mitään määrästä puhuta. Tulisiko sitä droppia nyt jo? Mua vähän huolestuttaa nyt, että mä tapaan näitä ihan turhaa. Voi jumalauta. No, katsotaan nyt hetki vielä. Ei jumalauta. Nyt mä oon tappanut näitä niin monta, että olisi kyllä pitänyt tulla jo. Joo, ei kiitos nyt. Ei, ei. En mä ota sitä riskiä, että niissä on joku stack limit tullut täyttöön. Mä menen uuteen paikkaan. Vedän nää vielä nää viimeiset ja sitten menen takas Portal Wariin. No. Joo, niin huolestuttava. Näin Portal Wariin. Huomaan mä näitä esineitä sitten. Eli kun näitä on siis 6, eli se on puolet. Niin tarvitaan jotain 70. Varmaankin. 70 päälle. Mikä näissäkin mahtaa sitten kun limitti olla. Sitäkään tiedä, vaikka limitti olisi tullut täyteen jo. Sit harmittaa aina, kun ei tiedä. Kun ei tiedä, että saako niitä, voiko niitä droppeja enää saada vai ei. Mut näiltä ainakin on vähän hitaampi hommata. Loppuu manaa. Pitäisikö vaihtaa klassii? No en mä vitti, tää on ihan HK-klassi tähän hommaan. Paitsi pitäisikö, jos vettää tuolla
Joo, no ei se auta mitään. Sands of Timea minulle, kiitos. Vai paljon te tekee damagea noihin nyt tällä hetkellä? Tää Legion. Ei tarpeeksi, vaikka tää nyt on unstable ase, mutta palataan glasiaariin. Ja muutenkin oli väärät enhancementsit, niin sekin vaikuttaa aina. Testasin vain nopeasti. Kylläpäs. On hidasta. Tai no ei tietysti kauhean hidasta ole, kun miettii, että kuinka hidasta tämä voisi olla tämän klassin hommaaminen on sitten loppujen lopuksi. Olisi pavenas tohon. Voi voi. On tää nyt aika hidasta tällä. Joutuu tällä. Vedän tällä klassilla tää. Tällä tapaa joku nopeasti tai sitten hitaasti. Eipä auttanut paljon tuo. Taikaan tulee vähän, liiankin vähän noita droppeja. Vähän pelottaa taas, että stakki tulee tullut vastaan. No ei ollut tullut sentään. Tai limitti vastaan, ei stakki, mutta limitti. Stack limit. Olisi nekin pitänyt tarkistaa tietysti ennen kuin tätä tekee, jos niinku pystyy tarkistamaan, jos netistä näkee. Olis nähnyt se. Tuskin tässä lukee sitä limittiä. No ei tietenkään ole. Miksi niissä voisi lukea sitä? En tosiaankaan siis pelaa kauhean paljon enää Adventure Quest Worldsia. Ja se on selvää sinänsä, koska me pelaan muita pelejä. Tai pelejä. No kyllä, voisin sanoa pelejä. Ja sitten tulevaisuudessa niin Adventure Quest 3D varmaan tulee olemaan sitten se mun pääpeli, niin en mä ihan varma vielä siitä. Riippuu vähän millainen sitä tulee ja tällaista ja mitä siinä voi tehdä ja sun muuta. Että jos se on samanlainen kuin tämä, tämmönen tylsä, niin tämmönen, että farmata. Ei vaan, kyllä se voi ihan parempi, mukavampi olla silti pelata, kun se on 3D, niin siinä voisi vähän niinku sitä tarinaakin tehdä sitten myös. Siitäkin tulee kyllä video aikana sitten, kun siihen tulee se yksi päivitys, mitä mä odotan tällä hetkellä. All right. Enköhän mä oon näitä farmannut ihan tarpeeksi tässä. Mennään sinne Takuoniin kohta katsomaan, jos siltä saisi droppia. Noin. Join Takuon. Onko mun... On kyllä se on viety. Onks sä et oo. Vaihdetaan serveri. Jos käy hyvää tuuri, niin pääsee huoneeseen, missä on tilaa vielä minulle. Hehe. Näin sitä tehdään, kun ei tehdä tehtäviä. Noni, mahtava juttu. Go to Phoenixiksi. Mä kirjoitin ihan väärin. Phoenixiksi.
ihme nimi. Mä en oo sitä questia kyllä tehnyt, mut... Mä en edes tiedä, tarvitaanko sitä questia. Mä en ota sitä riskiä, mä menen tota alkuun takas. En ota sitä riskiä, että mä en saa sitä, voi saada sitä droppia. Tähän sopii kyllä tämä klassi sitten oikein mainiosti. Mikä toi jo? Ja mulla on tommonenkin, en muista. Unarmed. Sitten vielä tuo ja tuo ja bossin luo. Okei. Okay. Ehden tulin just paikalla sopivasti. Paitsi että en saanut droppia, voi harmi. En päässyt liitsaamaan oikein kunnolla. Joo. Tästä tekikään mistäkin. Okei. Okay. Onks kenelläkään hei teillä nyt oikeesti tätä klassia? Mä oon ainoa. Mit? No. Kai tässä sit muuta kuin tehdä tälle. Saadaan vähän damagea annettua tohon. Noi. Harmi vaan, että ehtii kuolemaan niin nopeasti. Tai no nopeasti ja nopeasti. Mä en tiedä, onko se kauhean nopea. Sillä on kuitenkin aika paljon niin kuin sellainen HP:tä. Voisi tää tietysti hitaampaakin olla, mutta onneksi ei. Mikäs olisi semmonen klassi, millä saisi nopeasti tapettua tän oikeesti meinaa? Sillä lailla, jos kaikilla olisi samaan klassi, niin kuolisi altaan aika yksi. Ei, tää olisi kyllä semmonen klassi, että tällä saisi kyllä aika nopeasti tapettua, jos kaikki vaan spämmistä yhtä samaa skilliä ja käyttäisi noita kaikkia muita skilliä kanssa. Niin ja kuolisi kyllä aika nopeasti sitten, jos kaikilla olisi sama. Tänkin saisi aika... Tänkin huoneen kun bukittais, niin, tai ei tätä huonetta voi bukittaa, kun tää on tänne niin sanotusti julkinen huone, niin jos bukittais esimerkiksi, niin saisi ihan kivasti dottia. Ja nopealla tahdilla. Että kannattaa varoa vaan, että ei saa panneja sitten siitä, kun glitsaa huone. Eräs henkilö oli saanut sitä pannit. Hän oli tehnyt sitä. Ansaitsi sen kyllä. Niin en väitä, että minä olisin sitä tehnyt, mutta... Jotkut vaan jään kiinni. En tiedä kyllä miksi. Silloin ainakin jää kiinni varmaan, jos alkaa kauheasti ylpeilemään tuollaisella asialla. Mutta kattokas, mä glitchasin tämän huoneen nyt. Niin se... Ei siitä välttämättä mitään hyvää seuraa sitten. Tässä videossa ei varmaan oikeastaan mitään enempää on tämän farmaamisen lisäksi, joten voisi oikeastaan kohta lopettaa. Tai ihan juuri. Vaikka tämän tapon jälkeen, koska mä en yhtään tiedä, koska toi tulee toi droppi. Se on joko 1-3 kappaletta mun mielestä, niin noita tulee. Mana loppuu.
Ei tullut vieläkin. Okei. Tää oli kuitenkin tässä. Sitten. Joo, tää video. Tässä tää oli tämmönen vähän. Ei niin kauhean mielenkiintoinen, mutta just tän takia mä niitä videoita en tee, koska me niistä ei oikeesti tuu muuten mitään mielenkiintoista, jos mä niinku, mulla ei mitään sellaista kunnon idea. Toisaalta tässä tää oli tavallaan vähän hyödyllinen ja hyödyllinen video. Tää oli tämmönen päivitysvideo vähän enemmänkin. Okei. Kiitos kun katsoitte, tämä video oli tässä. Nähdään sitten seuraavalla kerralla taas, kun teen videon. Jos teen, ei varmaan, kyllä mä teen vielä. Jos minä jaksan. Morjes.